Maassamme tapahtuu vuosittain tuhansia irtaimistoon ja kiinteään omaisuuteen kohdistuvia vahinkoja. Vuosittain nämä vahingot maksavat tuhansia ihmishenkiä. Huolellisella ennaltaehkäisyllä ja varotoimenpiteillä monelta onnettomuudelta voisi välttyä. Siitä huolimatta aineellista vahinkoa syntyy rahallisesti mitattuna vuositasolla kymmenien miljoonien eurojen edestä. Vahinko ei synny kellokaulassa. Yllättävissä tilanteissa on toimittava rivakasti. Jälkivahinkojen torjunnalla ja nopealla reagoinnilla voidaan välttää vahingon jälkeiset vaaratilanteet, minimoida taloudelliset menetykset ja jopa pelastaa ihmishenkiä. Senno on Suomen johtava vahinkosaneeraukseen ja jälkivahinkojen torjuntaan erikoistunut yritys. Palvelemme valtakunnallisesti niin yrityksiä, julkista hallintoa, taloyhtiöitä kuin kiinteistön omistajia. Vuoden jokaisena päivänä. Kellon ympäri. Senno toimii ammattitaidolla kaikilla vahingontorjunnan osa-alueilla. Palvelumme kattaa vahinkosaneeraukset, kuivauspalvelut, imu- ja huuhtelupalvelut, erikoispuhdistukset sekä hajunpoisto- ja sisäilmapalvelut. Kun vahinko kohdistuu irtaimistoon, tarjoamme lisäksi näiden puhdistus-, desinfiointi-, varastointi- ja säilytyspalveluita. Erityisosaamisemme ja kokemuksemme kattaa laajan kirjon toimintaa kaikilla vahingon torjunnan osa-alueilla. Kykenemme toimimaan niin itsenäisenä yksikkönä kuin osana laajempaa organisaatiota. Osaamistamme on käytetty vuosien varrella muun muassa laajoissa vesivahinkotapauksissa, öljykatastrofeissa ja liikenneonnettomuuksissa. Ajanmukaisen, alansa viimeisintä teknologiaa edustavan kalustomme ansiosta toimimme tehokkaasti tilanteessa kuin tilanteessa, maalla ja merellä. Koko valtakunnan kattava valmiusorganisaatiomme mahdollistaa nopeat vasteajat ja tilanteeseen sopivan kaluston ja miehityksen paikalle saamisen nopeastikin. Olipa kyseessä ennaltaehkäisevät tai jälkivahinkojen torjuntatehtävät. Päivystämme 24 tuntia vuorokaudessa. Vuoden jokaisena päivänä. Koko Suomessa. Senno. Vahingossa viisaampi.